Nyt löytyy lelu. Nyt löytyy. Mut huomaat, että se ei yritäkään niinku koskea siihen, että se vaan jahtaa sitä hulluna. Joo. Hyvin muuten lähtee Toivon olisi muuten loistava ulkoilu. Aika raju. Pitäisikö ostaa tommonen auto? Joo. Te vois istua tässä. Koira olisi puolessa tunnissa niillä käännyksissä, ettei mitään rajaa. Jos Tatulla on niin Siis kuka sitä on? Oi, nyt sai melkeinkin. Se vaan jahtaa, ei se yritäkään ottaa sitä. Aika rajusti lähtee kyllä. Onks toi bensavehje? Se rasuu ihan kuollut. Se auto nyt. Onneksi ei oo auringonpaiste, puolis muuten justiin. Oikeesti tosiaan ainakin sille pitäisi ottaa vettä ihan Nyt hullutaan. kato, nyt jo usko. Vielä pitää kokeilla kerran. Ei se saa sitä kiinni. Mietin se typerä peli. Se lähtee kovaa. Aika lujaa muuten menee Iida. Oi. Toi on hyvä liikunta. Toi on hyvä liikunta. Sankara siihen nukkuu yö ihan tyytä. Kato. Ei se käy kiinni sitä. Ei se käy. Ei se käy kiinni. Se vaan jahtaa sitä. Se vaan haluaa saada sen kiinni. Kato se. Törmä. Joo. Se eka kerran törmä. Iida väitti. Joo, se hyppää yli sitten. Herra jesta se lähtee kovaa. Joo, se on aivan hirveitä valtuja. Niin, ne formulat lähtee. Onks toi joku bensavehje toi? Ei kyllä se on sähköllä toi. Miten se vittu lähtee noin? Miten se lähtee noin kovaa vittu? Mut kato. Kato se ottaa aina niinku. Se ottaa. Leikki näitä. Hyvä Iitu. Aikuistella eihän Iitsu. Ei. Tuossa oli Malmin lentokentällä oli tämmönen rata oikein. Siellä oli. Tatuhan kävi silloin. Se oli Malmin lentokenttä. Se on vaan ihan intopiukena sen perät vaan outaa ohi. Mikä se on Iita, mikä? Mene katsomaan. Mikä on? Ei se jaksa enää, se on niin leikääkin. Nyt se kyllästyy. Tuo pitää näyttää Nitalle tuo. Ei kiinnosta enää. Joo. Ei se enää jaksa, Se on ihan pois. Lähtö. Se oli liian kova saalis noutajalla. Se oli noutajalla. Ei se saanut. Noutajalla. Ei noutajalla saanut. Tuutko sä ottaa vettä tuolla? Iida. Kieli roikkuu. Ei se enää jaksa.